Tän täytyy olla hämärin paikka, missä mä oon koskaan esiintynyt. Radiossa kaikki toljottaa mua tällä hetkellä sille, että toi jätkä on paskassa paikassa. Onko teillä hyvä meininki? Ai, onnes mä annan sitä käteistä paljon teille kaikille. Mahtavaa. Mutta ei tää pahin paikka, missä mä oon esiintynyt. Pahin paikka ehdottomasti on tapahtunut Hangossa. Hangossa oli aikoinaan 30 suomenruotsalaista jätkää. Odotti pitkän pöydän kupeessa. Ja olitte sovittu sillä tavalla, että mä ajan sinne yllättäen kartanon pihaan. Kartanon pihaan autolla. Ja kävelen tuommoista 5 metriä siihen pöydän ääreen. Oltiin sovittu, että saman tien aloitan vaan keikan ja se on siinä. Lähden sitten pois keikan jälkeen. Mä menen autolla, pysähdyn tietysti, tulen autosta ulos, kävelen sen 5 metriä. Jumalauta, se matka kestää. Se on semmoinen... Koska sen matkan aikana mä tajuan, miten eri maailmasta me ollaan. Jumalauta, niiden jätkien kansitakit maksaa enemmän kuin mun kämppä Helsingissä. Joo, se on semmoinen, että painat tuosta rinnasta, niin purje. Se on ainut seurue Suomessa, joka voi leikkiä semmoista seurapeliä, että hei, kenenkään isoisä on ollut setelissä? Ja ainut, joka laittaa kapuloita rattaisiin, joku fucking Thomas, joka on silleen, käykö ulkomaalaiset setelit? Se meni oikeastaan hyvin se keikka. Siis mä valehtelen yhteensä, meni tosi hyvin ja osassa tuli hyviä ystäviä. Mä otin hirveän riskin, kun mä aloitin sen keikan, koska tärkeintä on aina aloitus. Niin tässä on eri asia, koska mulle näytetään merkkiä, että alan nyt. Mutta tärkeintä stand-upissa ja kaikissa puhumisessa aina on aloitus. Ja mä otin riskin silloin. Mä menin sen 30 suomenruotsalaisen eteen ja menin siihen vaan näin. Hei homot! Niin ja mä tiedän, se on niin alta lipan, mutta toimi ihan helvetin hyvin. Koska ne oli sekunnin silleen, onko totta, että joku viitti tulla meidän kartanon pihaan huutamaan noin? Se oli mahtavaa. Tällä hetkellä mun on vaikea asennoida stand-upia, kertoa tarinoita elämästäni, koska mun elämä täyttää tällä hetkellä yksi asia ja se on mun lapsi. Niilo, joka on 2-vuotias parin viikon päästä. Mä aina punastun rupean melkein kun mä puhun siitä, koska mulla on aina sitä ikävä. Mutta se on upeeta, että tämä mun lapsi on nyt 2-vuotias. Ja se on alleviivannut kaiken sen, mitä mä oon aikoinaan puhunut stand-upissa. Mä oon jo 10 vuotta sitten puhunut lapsista ja mä oon ollut koko ajan oikeassa. Vaikka mä oon periaatteessa keksinyt tarinan lapsista, mutta mä oon ollut helvetin oikeassa. Nimittäin, miettikääpä tätä. Meillä kaikilla on ollut lapsena 4 itkutyyppiä, jota kaikki ollaan käytetty upeasti hyväksi. Tätä käyttää kaikki lapset. Me ollaan itse käytetty näitä, mä en vaan muista, koska se just sitä ei kukaan muista 2-vuotiaana olemista. Mutta 4 itkutyyppiä, jotka on ihan selkeitä. Nyt tulee aha-elämyksiä. Ensimmäinen itkutyyppi on aloitusitku. Se menee näin. Sillä varoitetaan vanhempia, että jos sä et nyt muutu, niin mä rupean oikeasti itkeä. Sitten on semmoinen, anna mulle huomiota itku. Se on tosi tuttu kaikille juhlista tai mistä tahansa semmoinen. Sitten on semmoinen, mulla on jotain asiaa itku, yleensä räkä vähän valuu, eikä saa mitään selvää. Kuuluu vaan semmoinen. Ja sitten on vaan se itku silleen. Ja kaikkia näitä lapset käyttää mielettömästi hyväksi. Miettikää häät, hautajaiset, ristiäiset, ihan mikä tahansa. Lapsi menee paikan päälle silleen. All right. Aika hyvä yleisö täällä tänään. Mut sit se laitetaan istumaan ihan normaali paikalle. Sinne, mihin kaikki muukin laitetaan istumaan. Se, niinku taviksien kanssa. Sit se on silleen, mitä helvettiä minä täällä teen? Miksi ei kukaan kato minua? Sit se aloittaa. Kukaan ei katso, sitten se on silleen, okei. Okay. Kukaan ei katso vieläkään. Lapsi on silleen, te kerjeste tätä. Ja kaikki katsoo sitä ja lapsi silleen, jessa! Sama lapsi menee äidin kanssa kauppaan, miettikää. Äidin kanssa kauppaa. Silleen pikku Lasse menee, äiti, mä haluun toffee karamellia. Äiti sanoo, että et saa kun on torstai. Lasse on silleen, onko se varma? Kun se äiti pikkasen höllää otetta, niin se lapsi juoksee sinne infopisteeseen. Se tietää, missä se on ollut sillä ennenkin. Se menee sinne silleen, täti, onko sulla äiti kateis? On! Mikä sun nimi on? Lasse. Hetken päästä tulee kuulutus, mitä kaikki äidit maailmassa pelkää. Joka ikinen äiti. Kuulutus, joka menee näin.
Pum pum. Pikku Lasse odottaa äitiä neuvonnassa. Pikku Lasse odottaa äitiä neuvonnassa, jolloin 1500 päätä vähintään kääntyy ja etsii sitä äitiä, joka on hylännyt lapsensa sinne kauppaan. Arvakkaa, saako se toffee karamellia? Totta kai se menee kotiin ja sisarukset ovella silleen, saiko meillekin? No vittu, totta kai. Kiitos, mä olin Niko Kivelä, kiitos tästä. Yle X iltapäivä.